Mitä ajattelet tämänhetkisestä NATO-keskustelusta Suomessa? Tämä on hyvin estynyttä minusta tämä keskustelu ja semmoista, sanotaanko näin, että tässä mennään ehkä vähän sammutetuin lyhdyin minusta, että moni on ryhtynyt pohtimaan, että tilanne on muuttunut, turvallisuusympäristö on tapahtunut muutoksia, mutta silti jotenkin ajatellaan, että koska suomalaisten enemmistö on varovaisia ja haluaa ennen kaikkea niin kuin liputtaa tämän liittoutumattomuuden puolesta, niin poliitikot sitten seuraa sitä aika orjallisesti. Olet itsekin sanonut, että Suomen pitäisi jatkossa harkita myös NATO-jäsenyyttä. Onko tämä meteli tästä yllättänyt, mikä lausunnostasi on tullut? No, mä en ole koskaan pelännyt sanoa ääneen semmoista ajatuskulkua, joka mun päässä on alkanut käynnistyä. Ja mä olen todellakin niin kuin kiteyttänyt tämän siihen, että mä olen näyttänyt keltaista valoa NATOlle. Haluten ennen kaikkea sitä, että asiasta puhutaan leimaamatta toisin ajattelijoita niin kuin jotenkin sopimattomaksi. Että tässä on vähän tällaista, että NATOsta puhuminen on tietyissä piireissä, se on vähän niin kuin semmoista sotahullun hommaa, ja sitten toisaalta niin kuin katsotaan, että on semmoista änkyrämäistä NATO-vastustusta. Mun mielestä meidän pitäisi päästä tästä. Mä uskon, että aika moni suomalainen on siinä vähän niin kuin keskivälillä, että miettii NATO-jäsenyyden niin kuin haittoja ja hyötyjä, ja se on musta hyvä, jos se keskustelu niin kuin nyt vielä tässä vilkastuu. Vihreitä on syytetty nyt NATO-myönteisiksi. Mitä ajattelet tästä? No, mä luulen, että vihreissä on tapahtumassa niin kuin sama ilmiö kuin hyvin monen suomalaisen tajunnassa. Eli nähdään, että turvallisuusympäristö on muuttunut ja täytyy voida näitä vaihtoehtoja vapaasti pohtia. Sinänsähän puolueen virallinen kanta on se, että Suomi on ja pysyy liittoutumattomana maana, ja meillä on puoluekokous kesäkuussa, jossa tämäkin asia on sitten osana poliittista ohjelmaa esillä, että hyvin jännä nähdä, että minkälainen linjaus sieltä sitten tulee, mutta minusta niin kuin merkkejä on siitä, että semmoinen kovin tiukka ei, niin se ei ainakaan nyt ole niin kuin kaikkien kanta. Tuntuu, että vihreissä nyt on oikeasti tämmöistä NATO-liikehdintää. Useampi on tullut NATO-kaapista ulos, jos näin voi sanoa. Mistä tämä kertoo? No, aika harvahan on nyt oikeastaan kuitenkaan sitten tullut mistään kaapista ulos tai niin kuin avoimesti liputtanut NATO-jäsenyyden puolesta. Mutta mun mielestä, jos siitä haluaa jotain hyvää sanoa, niin varmaan se, että pitää uskaltaa tehdä uudenlaisia tilannearvioita, jos tilanne muuttuu. Ja mä ainakin haluan pidättää itselleni tämän oikeuden ja myös niin kuin pohtia ääneen sen arvion pitävyyttä.